Tervetuloa uuden videon pariin ja tällä videolla käydään hieman läpi sitä, että voidaanko me ylipäätänsä käyttää anabolisia steroideja turvallisesti. Eli jos me nyt lähdetään oikeasti pureutumaan tähän asiaan, niin meidän täytyy ymmärtää se, että meillä on olemassa anabolisia steroideja, jotka on meille kemiallisessa puolesta myrkyllisiä, toksisia. Ja meillä on olemassa anabolisia steroideja, mitkä on meille kemiansa puolesta taas sitten ei-toksisia, myrkyllisiä. Me voidaan hyvä esimerkki antaa tähän esimerkiksi 17 alfa-alkaloidit oraaliset steroidit, mitkä on kemiansa puolesta meille maksatoksisia. Se milligramman määrä ei merkkaa sinä. Kun taas sitten meillä on osa injektoitavista, vaikka testosteroni ja kasvuhormoni, jotka ei ole meille toksisia. Ja meidän täytyy ymmärtää se, että nämä molemmat aineryhmät, ei-toksiset kemiansa puolesta ja toksiset kemiansa puolesta, voivat olla meille haitaksi, kun me lähdetään niitä tarpeeksi isoja määriä käyttämään. Eli esimerkiksi milligramma anadrolia on meille maksalle toksista. Milligramma testosteronia ei ole meille toksista. Mutta jos me lähdetään ottamaan 1000 milligrammaa testosteronia, niin se voi olla meille jo haitaksi, koska tämä iso androgeenimäärä tuottaa meille tiettyjä haittavaikutuksia, jotka sitten voivat johtaa tiettyihin terveysongelmiin. Eli meidän ensin tärkeä tiedostaa, että me halutaan minimoida se käyttöaika tai käyttöpituus, milloin me käytetään kemiansa puolesta toksisia anabolisia steroideja. Ja jos me käytetään anabolisia steroideja, niin me halutaan tavallaan suurin osa ajasta käyttää sellaisia anabolisia steroideja, mitkä ei ole meille kemiansa puolesta toksisia. Ja suuri osahan tässä merkkaa se, että miten jokainen ihminen hoitaa itseään tai miten jokainen ihminen pystyy pysymään kärryillään näistä mahdollisista haittavaikutuksista ja olemaan tavallaan niiden edellä. Eli me neuvon aina sitä, että me käytäisiin 2-3 kuukauden välein säännöllisesti labroissa, jolloin me voidaan olla tavallaan meidän sivuoireiden edellä aina. Eli yleisesti ottaen kaikista anabolisista steroideista nämä haittavaikutukset näkyy ensin labroissa. Sen jälkeen ne alkaa näkymään meillä fyysisinä oireina, ja kun ne fyysiset oireet kestävät tarpeeksi pitkään, ne alkaa näkyä tämmöisen permanent terveyshaittana jo, jota on sitten ehkä vaikeampi lähteä korjaamaan. Niin se on tärkeää, että nämä asiat saadaan suoraan kitkittyä pois siellä labravaiheessa, ja me pidetään ne labra-arvot puhtaana. Eli tämä on ihan viitsimisestä kiinni ja siitä, kuinka järjestelmällinen ja tavallaan määrätietoinen sä olet sun terveyden ja sun käytön suhteen. Se idea ei ole siinä, kuinka paljon me voidaan käyttää, vai kuinka pitkään me voidaan käyttää. Sitten taas toisena indikaattorina meillä voi olla mahdollisesti organiultrat, sydänmaksa, munuaisultrat. Ne antaa meille paljon tietoa näiden organin terveydestä, mitä nämä labrat ei anna. Eli sulla voi olla labrat täysin kliinit, mutta sulla voi olla organeissa jo esimerkiksi fibroosia sydämessä, mikä ei näy tuolla labratesteissä. Ja organiultria mä suosittelen 1-2 vuoden välein. Niin kuin varmaan kaikki huomaa, niin tämä on suhteellisen kallista. Tämä ei ole halpa setti. Mutta ei ole niin myöskään sun terveys. Eli mä mieluummin mietin asian näin, että sä oot terve ja sä maksat siitä, kun että sä maksat sitä nyt ja sä maksat sitä myöhemmin sun terveydelläsi. Kumpi on parempi vaihtoehto? Eli tosissaan niin ei ikinä lähdetä syyttämään anabolisia steroideja tietystä terveyshaitasta. Tätä kuulee paljon. Mä käytin sitä ja nyt mulla on tämä. Se ei pidä paikkaansa. Sä olet itse tehnyt sen päätöksen käyttää ja sä olet itse käyttänyt sitä ainetta väärin. Sä olet itse ollut huolimaton sun terveyden suhteen, sä oot käynyt check-upeissa. Jos sä käyt 2 kuukauden välein labroissa ja sä käyt 1-2 välein ultrassa, niin sä olet aina tietoinen, mitä sun kehossa tapahtuu ja mitä muutoksia sillä tulee. Tällöin sä pystyt takertumaan niihin ongelmakohtiin jo ennen kuin ne räjähtävät käsistä. Eli nämä on ne perusfundamentaalit, mitä mä yritän ajaa sisään esimerkiksi just Suomen kehorakennuskulttuuriin, että me käydään säännöllisesti tsekkaamassa sitä terveyttä. Jos sulla ei ole tarpeeksi rahaa siihen,
varallisuutta, niin silloin sä et käytä anabolisia steroideja. Se on piste. Jos sä haluat tehdä asiat oikein. Jos sä haluat tehdä asiat väärin, niin sä käytät ja et käy ikinä labroissa ja sit itket siitä, kun sulla tulee terveyshaittoja siitä ja syytät sitä anabolisia steroideja, kun se syy on itsessään sinussa. Mikäli sä tarvit tukea ja ohjeistusta näihin asioihin, valmennusta, konsultaatiopalvelua, gearsmart.fi, mulla löytyy laaja tarjonta erilaisista konsultaatiovaihtoehdoista ja kuukausivalmennuksista. Eli mä valmennan ihmisiä käyttämään anabolisia steroideja oikein, ja mä pyrin parantamaan omalla ammattitaidollani Suomen kehorakentajien terveyttä ja tuomaan tietoisuutta lisää näistä aineista. Mä arvostaisin myöskin, jos sä tilaat tämän kanavan, jos sä koit, että tämä video on hyödyllinen, ja käyt seuraamassa mua muualla somessa. Mä oon Instagramissa nimellä Gearsmart ja TikTokissa nimellä Gearsmart. Kiitos.